Moi vaan ja tervetuloa tähän Tekniikka-torstain pariin. Mä oikeastaan ajattelin koko tätä sarjaa siltä kantilta, että kun mä oon, kuten varmaan moni muukin, niin hankkinut aika paljon kaikki erilaisia askartelutarvikkeita, mutta valitettavasti niiden käyttö tuppaa aina välillä jäämään vähän vähälle, tai sitten toisaalta niitä tulee aina käytettyä vain tietyllä tapaa ja jää tavallaan selvittämättä se, että mihin kaikkeen muuhun niitä voisi käyttää. Distress-musteet on mun mielestä aika perustarvike. Niitä löytyy vaikka kuinka monessa eri sävyssä. En edes tiedä kuinka monessa, useissa kymmenissä kuitenkin. Ja niitä saa helposti eri askartelutarvikekaupoista. Ja mun mielestä ne on ehdottomasti yksi semmoinen perustarvike, mihin kannattaa satsata, koska ne on niin monikäyttöisiä. Ja nyt mä ajattelinkin näyttää teille muutaman tekniikan, millä niitä voi käyttää. Muutaman semmoisen helpon tekniikan. Mä käytän yleensä musteiden, siis nämä distress-musteet on vesiliukaisia musteita ja ne tulee tämmöisissä mustetyynyissä. Ja nämä on mun mielestä vähän kuin vesivärejä, mutta vähän eri muodossa. Ja mä käytän niiden levittämiseen useimmiten tämmöisiä musteen levittimiä. Mutta ihan semmoiset meikkisienet, mitä myydään kaupassa, niin toimii myös. Ja mä käytännössä katsoin vaan, tuputtelen tätä mustetta tähän sieneen ja lähden levittämään sitä tähän alustalle. Ja nämä on siitä kivoja, että näitä pystyy täysin vapaasti yhdistelemään näitä värejä. Ja nämä sekoittuu keskenään. Eli jos mä laitan sinistä, keltaista, niin mä saan vihreän lopputuloksen. Ja nämä on vähän murrettuja sävyjä, maanläheisiä. Että nämä on siinäkin mielessä mun mielestä mulle sopivia kauniita sävyjä. Ja mä käytän näitä aika paljon askartelussa nimenomaan tekemään taustojen ja muiden tekemiseen. Tää keltainen on siitä kiva, että tää tuo tämmöstä valoisuutta. Lisätään vähän, vähän väriä tänne. Mulla on jokaiselle värille oma musteenlevit, jolloin ne pysyy suht puhtaina ne värit, mut mä en oo niin nokonuuka. Että vaikka joskus ne vähän sekoittuukin. Mä levitän sitä tämmöisellä pyörivällä pehmeällä liikkeellä, jolloin siihen ei muodostu semmoisia tiukkoja rajoja. Noin. Siinä alkaisi olemaan mun tausta valmis. No ja sitten mä haluan näyttää muutaman tekniikan, miten tähän saa helposti eloa tähän taustaan. Yksi on akvarellileimaus. Sitä varten tarvitaan leimasin ja näitä distress-musteita. Ja mä levitän näitä distress-musteita tämän leimasimen pintaan. Kahta väriä. Tai itse asiassa laitetaan kolmea, laitetaan vähän sinistä vielä tänne. Tonne. Ja laitetaan vielä oranssiakin. Noin. Ja sitten me tarvitaan tämmönen suihkupullo, missä on vettä. Ja sitten me suihkutan tähän leimasimeen. Noin. Ja sitten painan sen tähän alustalle. Noin, tuli vähän ruskea, oli vähän liikaa eri sävyjä. Tehdään toinen. Nyt mä en lisännyt enää vettä, eli tää tulos tulee olemaan pikkasen erinäköinen kuin toi edellinen. Ylhäältä meni liian kuivaksi. Lisätään vettä. Tuleekohan yhtään täydellistä kuvioa? Noin, aika hyvä. Ja nyt kuivuttuaan, noi rajat ei ole yhtä tarkat kuin silloin, kun mä en käyttäisi vettä, mutta ne leviää vähän niin kuin akvarelli.
Ja toi alusta reagoi, koska noi musteet on vesiliukaisia, se tarkoittaa sitä, että aina kun mä lisään tohon vettä, niin toi kaikki kerrokset reagoi toistensa kanssa. Eli jos mä haluan sekoittaa vielä lisää, niin mä voin laittaa siihen lisää vettä, jolloin se vielä enemmän lähtee liukenemaan sen vesi. Tässä vaiheessa mä kuivaan sen, ja mä käytän tähän kuivaukseen tätä kuumaava puhallinta, niin se on pikkusen nopeampi. No niin, ja tässä meillä on valmiina tämänkertainen sivu, eli tässä näkyy, kuinka nämä kukkakuviot on täällä nähtävissä, mutta toi vesi on sumentanut niitä kuvioita ja levittänyt ääriviivoja, joten ne ei ole niin tarkkoja. Tämä sopii mun mielestä monenlaisiin töihin, joko taustaksi tai sitten ihan jos tämän leikkaa ja laittaa esimerkiksi korttiin, niin siitä voi saada todella upeita akvarellityyppisiä kortteja tehtyä. Mutta tällainen tekniikka tällä kertaa. Moi moi!